No niin, kansalaiset, me pörjäreen. Täällä taas Teneriffalla. Tänään vähän vilposempi aamu, täällä -2 astetta ja lasit olivat jäässä. Mitenhän ne valmut nyt voivat ja kookokset kypsyvät. Joo, täällä on valmut vähenemässä. Tää on ilmastonmuutos täällä, selvästi viilenee. Jääkausi lähestyy. Äkkiä puita pessää, saadaan lämpöä maapallolle, joo. Kyllä. Nyt ne karkaa kaikki pois. Otsoni auksa iso reikä, äkkiä laastaria reikään. Kohta täällä ei ole palmua, eikä ole kohta koivujakaan.